tanssivat apinat. Olipa kerran prinssi, jonka apinat oli koulutettu tanssimaan. Apinat olivat mestareita matkimaan ihmisten liikkeitä ja ne olivat ahkeria oppilaita. Kun ne puettiin kauniisiin vaatteisiin ja naamioihin, ne tanssivat yhtä hyvin kuin kuka tahansa hovin esiintyjistä. Esityksiä kannusti usein suuret suosion osoitukset. Mutta kerran eräs mies yleisöstä otti taskustaan kourallisen pähkinöitä ja heitti ne ilkeyksissään lavalle. Pähkinät nähdessään apinat unohtivat esityksen ja muuttuivat tanssijoista apinoiksi, joita ne oikeasti olivatkin. Ne repivät maskinsa ja vaatteensa pois ja taistelivat keskenään pähkinöistä. Tanssiesitys päättyi yleisön huvittuneeseen nauruun. Mitä opimme tästä tarinasta? No, kaikki ei ole sitä, miltä ensisilmäyksellä näyttää. Loppu.